oltais tässä tänään menossa kalalle. Siinä on pulkassa valmiina mitä tarvitaan, eli tuura, sitä ei hirveästi tarvita, sohjokauha ja lapio. Ja sitten se on hyvä, kun pulkka täynnä kalaa, kun tullaan takaisin. Ja tänään niin meitä on tässä 3 miestä, eli Ari, joka on normaalisti, ja sitten meillä on Jorma siinä. Tervetuloa Jorma mukaan. Kiitoksia. Kiitos kutsusta. No niin, katsotaan mitä tänään löytyy. Katsotaan, no niin, katsotaanpa. Onko siellä vielä asiakas kyyvissä? Ei kyllä paljon tunnu enää, ei ainakaan. Joo. Ei ainakaan tai useamman kilon kalaa ole. No se voi uida mukana kans. Voi. Mutta kovin helposti tulee. Kyllä tää jotain on. Rupes tuntuu, että ollaan siinä vielä siiman parissa. Eikä oo kuollut. Ei. No niin, joo, liikkuu. Joo, kyllä. Tultiin lähemmäksi avantoon, niin se oli sitä mieltä, että minä heti tuun reihin. Joo, se ei halua tänne tulla. Sanoi, että hänellä happi riittää siellä. Kovin pontevasti, mutta kyllä siellä on. Joo. Taas, uskotaanko sitä ruutia yrittää avantoa? Kiska se vaan ylös. No joo. Aato. Jaha. Komia hauki, no niin. Miltä nyt tuntuu kalastaja? Se oli ensimmäinen tätä laatua. Niin, ensimmäinen iskukoukulla sinulle. Hyvä. Ihan potra haukihan sieltä tuli. On. Hyvin sait väsytettyä, se on nyt heti poikki kun se on tuossa. No niin. No niin, siinä Ari taas putsaa reikää ja katsotaan. Olisiko siellä jotain, siltä näyttää ainakin on siima ulkona. Jännittävää. Joo. Tuntuuko mitään? Ei. Olisiko lähtenyt? Ei. Karkuun. Toivottavasti ei. Kato, taas on päässyt irti. Meillä on joku iso kaveri tässä, joka näitä nappaa. Viimeksi hän oli sama homma ja möyrinyt siellä pohjassa. Kato, kaikki siimat vedetty ulos ja koukun kanssa möyrinyt pohjassa, että saa sen irtoamaan. Siinä on joku iso kala ollut. No, tämmöistä se kalastaminen on, ei niitä kaikkia saada. No niin. Taas olisi reikä kokeilla, että tuleeko sieltä. On ainakin lähtenyt, vaikka on siellä jotakin. No niin, jotain on. Hyvä. Erikoisesti näytti. Ai jaa. Joo. Mukava, jos me jotain saadaan tällekin päivälle. Siinä eikä se taas on joku jättiläinen. Kovasti vetää. Niin. No. Onkihan se sieltä. No niin. Tämmönen kala tänne. Hienoa Ari, kyllä sä vaan olet kalamies. Näinpä. Joo. Hoki tuli. Joo. Hoki. Joo, kyllä. Komia hauki. Tänään on maaliskuun 18. päivä ja nyt on täällä meillä Pohjois-Kuusamossa se tilanne, että päivä on yhtä pitkä kuin yö. Eli nyt päivä pitenee jatkuvasti. Lähdetäänpä vähän katsoa, miltä tuolla kasvimaalla näyttää tähän aikaan vuodesta.
Eihän tuonne pääse. Ovi ei aukea. Katoppa, viime vuonna oli tässä asti oli lumi. Joo. Nyt on puolet vähemmän lunta tänä vuonna kuin normaalisti. Oh. Siinä on portti. Tää on. Sillä on rinnan korkeudella tämä aita normaalisti, nyt siinä vaan astuu yli. Kasvipenkki numero 9 löytyy täältä. Se on semmonen, se on yli metrin pituinen tuo keppi siinä. Meillä on joku reilu 40 senttiä ehkä nyt lunta. Joo. Ja normaalisti niin ollaan siellä lähempänä metriä, jopa yli välillä. Joo. Näin ei pysty kesällä tekemään. Mutta jos oikein loikkaisi. Niin. Ei missään vaiheessa uskoisi, että kesäkuun alussa lumet on häipynyt ja täällä ruvetaan tekemään peltotöitä. Nee. Ja joskus lähtee ihan silleen niin kuin 2 päivässä. Niin, Sitten ihan muutamassa päivässä. Joo. Se auttaa aina kun levitetään tuhkaa tänne, niin se auttaa ja sitten se vähän mustuu tää lumi, niin sitten se pikkuhiljaa lähtee sulamaan. Tai ei niin pikkuhiljaakaan, vaan tosi nopeasti sitten kun se sulaminen alkaa. Ja sehän on ihan hyvä lannoitekin keväällä siihen. On. Ei näy tolppia, näitä tolppia, missä on penkkien numerot. Ei näy. Ne on 0,5 metrin lumea. Ne. Tähänhän on lingosta tietysti tullut lunta, että tässä on enemmän kuin normaalisti. Että tässähän me ollaan lähes metrissä. Se on muistaakseni 1,40 metriä tuo aita korkea. Joo. Mutta ei tässä oikein minnekään muuallekaan voi sitä. Ei, se on pakko lingota ja tietysti kun lumi lingotaan tähän, niin routa ei mene niin syvään, niin se nopeasti kun lumi sulaa, niin maa on saman tien sulaa, että joo, ei siellä ole routaa. Että se myös eristää sitten niin, hyvin. Joo. Tänä vuonna nyt sitten, niin siellähän on tuolla päässä 2 penkkien tuolla, niin siellä on valkosipulit, että sieltä täytyy ajoissa laittaa sinne tuhkat sinne puolelle ainakin. Kevättä odotelle. Sitä me odotetaan, että kelit lämpenis, että tästä päästäisiin kevät hommiin. Sukset täältä varastosta ja ei kun hiihtä. Tässähän on minun karvapohjasukset. Siihen mentä jo pahtaa menee. Muuten kun siteet kiinni ja meno. On kyllä hyvät, nopeat siteet. Ja sopii kenkään kuin kenkään. Lähes tulkoon. Minäkin käytän erilaisia. Tänään mulla on nahkasaappaat. Nää on hyvät. Vaan jos on oikein kylmä, niin näiden lämpöarvo ei oikein riitä, mutta tämmöisellä kelillä ne on hyvät ja nahkakenkä on siitä hyvä, kun se ei hikoile. Näissä ei ole mitään vuoria, se on pelkkää nahkaa. Että, villasukilla sitten säädellään se lämpöarvo. Sitten kun on kylmempää tuossa, niin on käyttänyt Huopavuori kumisaapasta. Se on hyvä, mutta se aina pakkaa vähän hikoilla. No niin. Tästä sit lähet metsikkä. Kyllähän nää liukuukin. Nyt ei ole parin päivän hiihdetty, niin
Ja tässä oli lumituiskua ja valtava myrsky oli. Täällä on nyt roskaa ladulla ja tietysti vähän lunta, mutta eikö se tästä mene. Miten menee? Joo, minäkin olen hiihtämässä. Näköjään sä oot tulossa takaspäin. Ja ei mä käännyin vaan kattoo, kuka sieltä tulee. Niin. No niin, nyt ollaan päästy tänne metsään, missä normaalisti hiihdellään tätä meidän latua. Ja nyt olisi tänään tarkoitus mennä vähän eri paikkaan. Tässä on kohta, missä joku muu on hiihdellyt. Niin nyt mennään kattoo, että mihin se männöö. Ei, täällä ei ole hiihdetty moneen päivään täällä. Jänis on siinä mennyt tietysti. Nää on tämmönen alue, joka hakattiin joitain vuosia sitten ja totta kai möyrittiin ja revittiin kivet ja kannot pintaan ja sitten tänne on istutettu mäntyä. Mä oon nyt mettäkoneen ajotie, missä hiihdetään. Ja näin talvellahan tää nyt ei oo niin kamala, mutta kesällä on kyllä aivan kamalan näköistä ja eihän tuolla voi liikkua. Ainoastaan talvella, kun on paljon lunta, niin voi hiihdellä. Ja tätä tuhoahan on joka paikassa. Mutta keli on hieno. Aurinko paistaa ja tätä on 6-7 astetta pakkasta. Ihan kohtalaisen hyvin tässä pystyy hiihtämään näilläkin suksilla. Ja parashan se on näiden suksien kanssa, että ei lipsu. Tämän verran ne sukset upottaa, että kyllä tää niinku jonkinmoista hiihtämistä on, mutta vähän saisi olla kärki isompi. Niin. Mut kyllä näillä lumilla kyllä tätä niinku voi hiihtämiseksi sanoa, että ei tää mitään kävelyä tai köpöttelyä ole. Tää jonkinmoista hiihtämistä on. Niin on jänis mennyt yli. Ai niitä on ollut 2 mennyt peräkana. Siinä on orava. Tikka hakkaa männyssä. No niin, nyt se Mirja lähti minun eteen tekemään latuun. Tältä se näyttää, kun on valmis latu.
Ja ai että tää hiihtäminen on helppoa. Nythän tässä voi vetää kuten Juha Mieto aikoinaan. Tuolla se aurinko mollottaa. Aina ei ole helppoa tuo hiihtäminen, kun tulee tuon sen ryteikön läpi. No, nyt on... Hattuja joksalle ja käsitarras toisella oksalla. Nyt ollaan isommalla järvellä. Nyt me tultiin tähän Räväjärvelle ja tuolla näkyy tuolla taustalla 3 pilkkiä. Tuossa kohtaa on aina joku pilkillä, näin kun on hyvät kelit. Mennäänpä katsoa, että saako ne sieltä kalaa. Päivää. Jaha, tuleeko kalaa? Voidaan sanoa, että niinku huonosti. Niinkö? Joo. Puolikymmentä semmoista otettavaa ja pieniä mukaan. Niin. Aamu istuttu tässä heikkoa. Joo, kyllä. Yleensä kai tässä tulee ihan mukavasti. Mutta ei nyt. Joo, eihän se aina. Ei asutko nää siinä naaraperässä? Joo, niin sinä tunnet minut. Kato, taas tuli pikkukala. Pieni ahven. Tuo on kyllä niin pikkuinen. No niin, sinne meni takaisin. Joo. No niin, nyt päästiin tuolta järviltä pois ja mikä on sinänsä hienoa, mutta kyllä tää metsä on minun juttu aina. Metsä suomalaiselle, niin metsä on parasta. Siinä on komea naavapuu. Vaikka on tuommoinen vaan pieni nuori mänty, niin siinä on Katsopas tuolla. naava aivan valtava. Tuollakin. Joo, Tässä on paljon. tuollakin on paljon naavaa. Ja tässä ihan yläpuolella. No joo, ja joka puolella. Sinne mä pystyn edes kuvaamaan. Niin. Hyvät varjot jättää tähän, kun hiihtelee. Pieni ylämäki, mutta näissä on niin hyvä pito näissä karvapohjasuksissa. Meillä on ilo mennä ylös ja alas. Vauhti on suunnilleen sama kumpaankin suuntaan, eli eihän nää liukka hirveästi, jos ei ole nyt ihan kova liukasura. Nyt ollaan taas tässä omilla mailla. Me ollaan tulossa kotiin. Ja se talo jo hämöttää taustalla. Tuossa näkyy kanuloukku, sillä pyydetään supia ja kettua. Nyt se ei ole viritettynä. On liian hankalat olosuhteet sitä käydä päivittäin valvomassa, niin se on suljettu näin talvella. No niin, se olisi viimeinen nousu.
tullaan meidän kotipellolle ja tielle ja pihalle. No niin, kotona ollaan ja Mirja tulee perässä. Miten meni hiihtoretki, Mirja? Hyvin. Oli mukava mennä vähän eri reittiä. Joo, nyt oli vähän eri reitti ja vähän pidempikin reitti ja keli aivan mahtava, hieno keli ja sopiva vaatetus ja kaikki oli viimeisen päälle. Heippa! Saunaan. Saunaan!